Call of Cthulhu on kauhuroolipeli, jossa pelaajat joutuvat ratkaisemaan mysteerejä ja kohtaamaan pelottavan tuntemattoman. Tämänkertaisessa seikkailussa pelaajien hahmot ovat joukko nuoria, jotka yllytetään viettämään yö kummitustalossa. Mutta onneksi aaveet ja noidat eivät ole totta. Eihän. Pelasimme etapilla Call of Cthulhu The Dare-nimistä pöytäroolipeliä. Mitä roolipelaaminen on? Pelissä on tyypillisesti 3-7 pelaajaa ja pelin johtaja. Pelin johtaja toimii sääntöjen valvojana sekä päätarinan kertojana pelissä. Pelin johtaja voi käyttää valmista tarinaa, kuten meidän tapauksessa käytettiin Call of Cthulhu-skenaariota The Dare, joka sijoittuu 1980-luvulla Halloween-yöhön. Sen takia nuo VHS-erikoiseffektit videon introssa. Kuitenkin pelin johtaja voi halutessaan luoda myös täysin oman tarinan, joka tietenkin vaatii paljon viitseliäisyyttä, mutta voi olla hyvinkin palkitseva kokemus. Etapin tiloissa pelatussa pelissä pelin johtaja oli tämä henkilö. Nämä 4 olivat pelaajahahmoja. Yleensä pelaajat luovat itse omat hahmonsa tiettyjen parametrien ja sääntöjen puitteissa pelistä riippuen. Mutta kuitenkin yleensä pelaajalla on täysi vapaus valita millainen hänen hahmonsa on aina luonteesta hahmon ulkonäköön asti. Saatte näistä valita, eli peli sijoittuu 80-luvulle, te olette pikkulapsia. Tarkoituksella nuo hahmot semmosia aika stereotyyppisiä, eli on nörttiä, urheilijaa sun muuta tämmöstä. Ulkonäön täällä on mulla tämmönen, ei kyllä oo mitään, ikään kuin tämmönen koulukuvakirja. Roolipelaaminen on tarinan kerrontaa tiettyjen sääntöjen puitteissa. Tarinan lopputulos riippuu pelattavan pelin säännöistä, pelaajien hahmojen kykypisteistä ja nopan heitoista. Yleisesti pelin kulku menee niin, että pelin johtaja kuvailee ympäristön pelaajille ja pelaajat kertovat mitä he haluavat tehdä, jonka jälkeen pelin johtaja kertoo, miten pelaajan toimet vaikuttavat tarinaan ja mikä minkäkin toimen lopputulos oli. Tää liikuttaa sen verran, että kurkkaatte taakse ja siellä on vaan tuosta seinää. Se on vähän semmonen kynttilämäinen valo, mutta sitten kun oikein tihrustaa, niin se ei näytä kynttilältä. Se on vaan semmonen valo, joka itsekseen leijailee jossain vähän maan yläpuolella. Saako sitä kirjoituspöydän laatikkoa? No se on lukossa vetämään. Onko toi fix-piirikointi? Sillä sen voi saada auki, tai sitten siihen voi yrittää kans voimakeinoin. Välissä tietenkin heitetään noppaa ja heittojen tuloksia verrataan pelaajien hahmojen kykypisteisiin erilaisissa kategorioissa, riippuen tilanteen luonteesta ja mitä pelaaja kuvaili pelin johtajalle olevansa tekemässä. Puolummin tuo vastaan, koska silloin ei vastassa. Mätkitäänkö me sitä? Vaiheeks me taas väkivalla? Niin. 5. Joo. No hyvin lähti. Joo, näet asiat sellaisena kuin on, niin heitä sitä sanityä. Joo. Kun näet sen ujon noidan siellä ennissä. Mä unohdan Teijami. Tässä nyt oikeastaan vois sanoa, että peli oli tässä. Niin, että millaiset oli ylipäätään nyt kokemukset roolipelaamisesta? No,
Siis mun mielestä vähän mutkikasta, täällä on niin paljon kaikkea, Joo. niin silleen niin kuin seurataan aina, mutta siis kyllä tähän sitten ihan yllättävän hyvin pääsi niin kuin imuun. Että, Se on kuitenkin, kun tämä on semmoista vähän niin kuin yhteistyötä, ei pelata toisiaan vastaan, niin siitä kuitenkin aina, jos jotkut säännöt unohtuu tai muuta, niin saa niin kuin muuta jeesiä. Ja sitten just se, että kun pelinjohtajana sä niin opastat me, etkä pelaa meitä vastaan, että sitten just toi vaikka, että me voidaan käyttää jotain lakkia, kun ei kukaan muistanut, että sekin on olemassa, niin se käyttäkää sitä. Se oli tosi jees. Toi oli kyllä yllättävän positiivisesti. Alkuun oli ehkä vähän skeptinen. Joo. Oli ihan hauska. Ihan hauska. Tämä tietenkin oli vain pintaraapaisu roolipelaamisen ihmeelliseen maailmaan, mutta pääpiirteittäin nähtiin miten peli toimii.